Niin se olisi Mubek tässä taas, terve. Niin. Joo, mä olin tuossa pyörälenkillä äsken. Ja oi että mulle jäätyi kädet, mutta nyt on kerinyt jo lämmetä tässä kun valmistelin kuvausta varten. Mulla otti mikrofoni. Olen tosiaan pyörälenkillä tuossa hyvin tähän näin auringonlaskun aikaan. Ja se on mun mielestä yksi parhaista hetkistä olla pyöräilemässä. Mikä on muuten teidän lempi pyöräilyaika? Mä sanon tuota tosi paljon joskus, mutta ei jännitä sen liikaa häiritä. Mä siellä tosiaan kuvasin muun muassa sorsia, no pyörää, ylipäätään tosi hienoa maisemaa, sitä rauhallisuutta, mitä siinä on siinä tuossa Kyrönjoen, tuossa mä olin, siinä on toi, mikähän grillikahvio, Karoliini, kun se nyt oli, jos oikein muistan, niin siinä on, siinä on levähdyspaikka ja tällaista, niin siinä kohtaa sai paljon hyvää matskua. Oletteko te aloittanut jo pyöräilyä kautta pyöräilettekö te edes? Mä tiedän, että arvaan, että moni teistä pyöräilee niinkin paljon, että pyöräilette kouluun. Mä itsekin pyöräilin tosi paljon kouluun, kunnes koulumatka piteni tonne, kuinka paljon tuli, oliko se 8 kilsaan? Tuohon kun vielä kun oli 5 kilsaa, niin meni vielä pyörällä, mutta sitten kun tuli toi 8 kilsaa, niin sitten meni tosi, oikeastaan aina linkalla kautta bussilla, koska se oli niinku ilmanen se koulumatka. Mutta sitten kun oli tuossa about eralla 5 kilsan päässä, no kyllä itse asiassa siinäkin tuli aika paljon linkalla, koska muistaakseni siinä on joku 5 kilometrin raja ja se tuli justiin se tyyli yli täältä, jotain tollaista. No en mä muista täysin. Mutta pyöräilettekö te, ja jos pyöräilette, niin mikä on teidän mielestä niin kuin paras aika ja aika? Mä tykkään tosi paljon pyörällä tuohon auringonlaskun aikaan. Nyt tuolla aurinko justiin on aika hyvinkin jo laskenut, mutta auringonlaskun aika on mun mielestä paras, koska silloin on yleensä sillä on rauhallisinta. Auringonlasku muutenkin tuo sellaista niin kuin mukavaa valoa siihen, sellaista niin kuin auringonlasku on semmoinen kultainen valo. Mä tykkään tosi paljon siitä, kun aurinko laskoo. Niin kuin se tekee niin kuin luonnon ja kaiken niin komia väriseksi. Mä tykkään tosi paljon auringon laskusta ja auringon noususta. Niin se on musta tosi mahtavaa, etenkin nyt sitten kun tulee oikein kevät ja kesä ja näin, niin että luonto herää henkiin. Siitä mä tykkään kaikista eniten niin kuin tässä keväässä, koska luonto herää henkiin. Se vaan mun mielestä on jotenkin niin parasta. Tulee kaikkia muuttolintuja, tulee ja ylipäätänsä niin kuin talvi on niin semmoista, kyllä mä talvestakin tykkään, mutta se voisi olla lyhempi, mutta ei valiteta liikaa. Se voisi olla lyhempi tuo talvi, mutta no, se on ihan fine niin kuin se onkin, että niin. Mutta mä haetan tähän kohtaan vaikka materiaalia noista sorsista. Ne sorsat oli todella mahtavia näin. Mä ylipäätänsä tykkään sillä sorsista ja sorsin se jotenkin ääni, se kvaakkuminen on niin hauska, mutta mä en sitä saanut videolle. Siinä oli siinä on se levähdyspaikka ja siinä on iso tie, niin siinä kuuluu autojen ääniä, niin mä en tähän videoon ääniäkään laittanut, mutta se jotenkin, se oli niin rauhallista, mun ei muuten, paitsi sisäautojen melu, mutta muuten semmonen niinku suht tyyni ilma ja kaikin puolin tällainen muutenkin näin niinku mukava, niin siellä oli mahtava olla kuvaamassa ja mä alan kuvaamaan luultavasti paljon enemmän niinku noilla pyöräreissuilla, mä otan enemmän kameraa joukkoa ja mä oon hommannut Olympukselta semmoista pienempää kameraa, siis ei sillä, että toi on sillä lailla niin kuin mitään liian painava tai mitään. Toihan on tämä Canon, mikä siinä kuvaa.
luo mahtavaa kuvanlaatua, siihen menee Canonin ja muutenkin niin kuin paljon, paljon linssejä, tosi hyvä saada ja näin päin pois, mutta niin kuin se on ylipäätänsä niin kuin vaikea ottaa mukaan, jos menee vaikka pyöräilemään ja näin, niin no, mun pitää ostaa kunnon kameralaukku ja näin, mutta mä hommasin myös semmoisen enemmän vlogikamera, mitä mä voin sitten pidellä kädessä ja näin, niin Olympukselta kuin semmonen kuin OMD EM5 Mark 2. Hintaa sille tuli niin kuin kittilinssin kanssa semmonen tonnin pintaa. Sillä lailla toki aika paljon. Mä myin siis ton mun Panasonicin, koska sillä se ei ole oikein hyvä tohon vlogaamiseen. Sillä saa toki tosi hyviä kuukuvia ja sitten kun tarvii pitkää zoomia, näin se on aivan mahtava semmoiseen. Jos joku haluaa sen ostaa, niin ostakaa ihmeessä. Mä laitan vaikka kuvauksia, jos mä muistan, niin siitä linkin. Se on mulla muun muassa Torissa myynnissä ja sitten Facebookissa ryhmässä valokuvaajien kirppis vai valokuvaajan kirppis. Se on tosiaan toi mun Panasonic FZ300. Mä voisin vaikka sen tosta nopea ottaa. Ottakaapas. Elikkä tämä. Tässä on tosiaan turhankin tämä zoomi on ei saa tarpeeksi valoa. Mutta se on 2,5-600. Mutta tässä on myös se huono puoli itselle, että mä haluaisin vaihtaa linssiä, mutta tähän ei pysty vaihtamaan linssiä. Tämä ei siis sovellu kovin hyvin vlogaamiseen, mutta jos kuvaat lintuja ja tommosta, niin tää on aivan niin mainio kamera. Niin, no siellä on linssisuojuskin, niin. Mutta tää on aivan mainio kamera niin kuin siihen hommaan. Ja tän sehän ns. Hakkeroitua sillä lailla, että sä saat täällä 50 fps sijaan 60 ja näin päin pois. Mutta sitä saa vaihdeltua edes taas se. Joo, niin. Sillä lailla hyvä ja se Olympus tulee olemaan tätäkin vielä pienempi ja tämä on jo paljon tuota pienempi. Mikä siinä nyt kuvaa? Mä voin vaikka sitä tällä kuvata teille pikku pätkän tähän kohtaan tätä videota. Otetaanpas tuolta oikea asetus ja mitenkäs tää on näin pimiä täällä joku asetukset päinmäntyä. Hetkonen, mitä tää säätää? Mä en saa käyttää tätä yhtäkkiä, kun taas ei ole hetkeen käyttänyt. Ottakaapa mä säädän isoa tosta vähän, että näkee. Noin. Näin. Ja mennäänpäs tonne oikein lähelle nyt sitten. Näin, siinä. Jee, mitenkäs mä sain tällä tarkennettua, eikö tää ei ole autofokusilla. Tuosta noin autofokusia. Siinä. Tämä Canon on paljon isompi kuin tämä kamera, mikä nyt kuvaa. Jee, cameraception, oh my god. Tää nyt tuntuu muuten jännältä. Mä olen onks mä niinku kolmas pyörä tästä touhussa vai mikä tän homman nimi? Mutta niin mä voin tällä kameralla vaikka näyttää teille nyt vähän tätä settiä. Mulla on tuossa softboxi tällä hetkellä antamassa itselle valoa. Mulla on kattolampu tuolla, mitä mä käytän yleensä myös hyvin valona. Ja sitten tuolla mennään tällä hetkellä niin kuin semmoista vähän taustavaloa. Niin se näyttää tosiaan siltä, mitä se Canonin näyttää. Ja tosiaan toi Panasonickihan on mulla myynnissä vain 400. Mä maksoin siitä uutena likemäs 600. Ja etenkin aluksi ja niin kuin näin muutenkin, on toki hyvä kamera. Mutta voin sanoa sen miinuksena, se ei ole pimeässä hyvä. Mutta se on sitten taas, jos kuvaa päivällä ja näin, niin ei se haittaa, että se ei ole pimeässä hyvä. Mutta mä en suosittele sitä, jos joku teistä hommaa sen multa, niin mä sanon suoraan, että se ei pimeässä ole hyvä. Ei myöskään toki tämä Canonikaan ole mikään huippu pimeässä, senkin takia mulla on näitä valoja, mutta joo. Myös tällaiseen touhuun se Canonikin sopii aivan hyvin tuo, mutta siinä on se on tuo aika. Hyvin päästään tuo linssivaloa, mutta ei sekään silti liian hyvin. Itse asiassa siinä on samankokoinen aukko kuin tässä, mutta se ei silti päästä valoa niin paljon kuin tämä linssi tässä.
Ja tässä kanonissa oli tuo pikku pannukakulinssi mulla tällä hetkellä kiinni. Mutta mä en tiedä, eikä tässä mulla nyt muuta. Mun piti tehdä ihan pikku nopea V-lakautus. Muuten, mä oon tullut videosta sen verran, että idetykset meni, voisi sanoa, nappiin. Mä en muista paljonko Steinari iti, mutta Avanti iti 97 ja Kaarle 94. Mutta Steinerista mä en muista yhtään, mutta muistaakseni sekin oli ihan hyvin. Mutta tänne. Meillä oli ne kaksi Steineria. Mulla löytyy muuten Instagramissa siitä Timelapse, siitä idätyksestä. Jos haluatte katsoa, niin käykää siellä katsomassa. Ja jos teillä on epilepsia, niin en suosittele, että katsoa siinä vähän vilkkuu valitettavasti se valo, koska mä en saanut säädettyä kamerassa sitä niinku yövaloitusta oikein. Mulla oli väärä asetus siinä ja niin se kuvasi sitä viikoja. No, sille ei enää mahda mitään, mutta jos kiinnostaa, niin käykää meitsin Instagramissa siellä. Sieltä voi muuten käydä seuraamassa. Mun Instagram-nimihän on mrmovex. Kaikki yhteen pienellä. Mutta nyt meitsi kiittää, ei kiitäkään ja kuittaa, kun meiltä muuten haettiin tuossa viljaa kuivaajalta. Tässä tänään hittasies ja se vissiin huomenna viedähän ja mä en muista, että mitä sieltä haettiin. Mä en itse ollut siis paikalla, mä vaan näin, kun mä tulin töistä. Iska oli siellä kuivaana, niin siellä oli oltiin tekemässä kuormaa ja sieltä rekkayhdistelmälle, eli mulla ei tosiaankaan tuu siis miljoona jo videota, ja onhan se muutenkin, se on jopa niinku rahallisestikin parempi yleensäkin viedä rekkayhdistelmällä, ja sillä saa vietyä kauemmas, toki siinä on enemmän maksua, toki mitä kauemmas vie, mutta siis teille ei mene omaa aikaa, totta kai ajattaa traktorilla sinne. Te ette ole traktorilla siellä tientukkeena, etenkin näin kun mäkin kuljen tuolla Vaasassa ja näin, niin siinä vähän meinaa ottaa päähän nuo, kun siinä on jotain traktorilla vie viljaa. Ja vielä pienillä kärryillä. Siis joo, siis totta kai kun itsekin olen maajussi ja näin, niin maanviljaa ja näin, niin mä sillä lailla ymmärrän. Mä ymmärrän, että niin kun traktorilla mennään, niin kun mennään äestämään ja näin, mutta kun siellä ajetaan turhaa niiden kärryjen kanssa, siis joo, oma työ on ilmaista, mutta älkää laske, kun niiltä oma työ on ilmaista. Omalle työlle pitää laskea arvo. Se on tyhmää laskea, että oma työ on 0 euroa. Omalle työlle kannattaa maajussin laskea siis vähintään se 7 euroa tunnilta kamaan. Niin ei siinä kannata millään pikkukärryllä mennä viemään viljaa, vaikka olisi minkäännäköinen harrastelija. Ei mun mielestä kannata. Niin ennemmin, en minä tiedä, sano naapurille, että naapuri vie, jos sulla oli sama kärry tai jotain. I don't know. Mutta nyt meitsi kiittää ja kuittaa vihdoinkin. Että ei vaan nytkään tule joku päähänpistö. Jaa! Se olisi moikka moi. Moi moi. Nähdään ensi videossa, missä ikinä nähdäänkään. Morjes! Pau! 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 Pau!